Nyt minä näytän, miten istutetaan oikeaoppisesti taimia. Tää on yksinkertaista hommaa. Tähän tarvitaan taimet, pottiputki ja vakka. Ja tähän hommaan tarvitaan repullinen reipasta mieltä. Nyt on täydellinen keli istuttaa, mutta ajatelkaapa kesällä, kun on 30 astetta lämmintä ja itikoita ja mäkäräisiä, niin ettei sen niin. Taimi otetaan, pistetään se tuonne putkeen, katsotaan mätäs, mihin taimi istutetaan, pistetään putki keskelle mätästä, painastaan se pohjaan, sitten jalalla painastaan tuo leuvat auki, taimi tippuu sinne, painastaan leuvat kiinni, muutaman kerran tiivistetään maata ja toivotetaan taimelle kasvu onnea. Ja nyt teistä varmaan moni miettii, että monesti sitä onnea saapi toivottaa tämmöisellä alalla. Tässä on 1800–2000 muokkauskohtaa hehtaarilla, joista kaikki voidaan istuttaa tarvittaessa taimi tai vaihtoehtoisesti jättää parisataa muokkauskohtaa istuttamatta ja antaa luonnon hoitaa siihen monimuotoisempi metsä. Ja taimet istutetaan aina tähän mättään päälle ja taimia istutetaan keväällä touko-kesäkuussa ja elokuun lopusta syyskuun loppuun.